sitä koko hommaa. Mä olen paska. Mitä näit? Jad. Sä oot tänään munkaan 24 tuntia käsiraudoissa. Ei. Nyt se jatkaa vaan unia. Nyt sulla ei oo enää vaihtoehtoja. Nyt mennään. Ai kello on 9 aamulla. Mä oon kerännyt olla hereillä ja tunnin. Sen takia mä oon näin virkeänä. Ja huomenna aamulla kello 9. Mä otetaan nää pois. Tää on nyt jo ihan hirveetä. Mitä mä teen? Ai tälleen suihkuun. Mä kuvan näin. I hate my life. Ensimmäinen steppi on se, että iät käy aina aamusuihkussa. Ja mä en käy. Niin tota, nyt me ollaan tässä. Mä oon kulman takana ja iät on tossa. Mä näytän ihan hirveeltä. Bitch. Tuo tänne. Oh, sä lentä. Mikähän on? Saatikuun. No niin, nyt mä näytän mun teorian. Siis mä mietin tätä koko viime yön, koska siis Iadhan ei tiennyt tästä. Niin mä mietin, että miten me voidaan vaihtaa vaatteita, jos meillä on nää koko ajan kiinni. Niin mun idea on se, että sä saisit laitettua tämän. Ei, mut sun pitää saada käsi anyway täältä. Niin saat sä, eihän sitä saa vedettyä tosta läpi mitenkään. Onko sitä mahdollista tehdä noin? Kollegepaidalla tää ei ehkä onnistu. No, damn. Okei, me joudutaan tehdä vaatteiden vaihto näin. Älkää suuttuko meille. Ja nyt takaisin. Iadille kaikista tärkein ominaisuus on se hiukset, jotka pitää laittaa pompulalle. Mä laitan sen vaan sen takia, että mulle tarvii huolehtia mun hiuksista. Onko se noin tiukalla? Kääntyy, kääntyy, saatan. Vähän silitellä. Oh, mun käsi vaan puutuu. Mä tein, se jaksin. Ei tää nyt edes ollut niin paha, vai onko? No ei. Wow! Life is full of priceless moments. Ootsä nähnyt sen? En ole. Se on paras. Life is full of priceless moments. Joo. Nyt me mennään syömään. Tyhjentäkää astia. Kaura hiutaleet ehkä. Aha, mennään täältä puolelta. Laita siihen vähän vettä. Mä laitan vettä ja maitoa. Mä en halua mitään bakteereja. Okei, okay, joo. Mun man crush. Okay. Jos Deli noutui tuosta ovesta sisään, en mä voi sanoa. Vaasa. Pysäis. Tosiaan olemme lähtemässä syömään, koska hirveä nälkä. Ja me yritetään nyt kiivetä autoon. Oota. Se on hyvä, kun on tämmöiset pakun penkit, niin pääsee. Jos me oltais menty Iadin autoon, ja mä olisin joutunut ajaa sitä. Mä en oo ikinä ajanut Iadin autoa. Niin ei olis kyllä, ei olis toiminut. Laitaks sä tota ton alas? On. Mutta tää nyt on kyllä riski. Mun pitää olla näin. En mä tiedä saako näin. Eihän. Niin. Siinä on vähän kokista vähän tota. Joo. Jäätynyt. Ei ookaan jäätynyt. Haluatteko kuulla mihin me mennään? Tai siis arvatkaa. Ai niin, vois laittaa tuolla. Ups. Siis mä ihan tärisen, mulla on niin nälkä. Tää ihan chillii, koska automaatti, niin ei tarvitse tehdä mitään muuta. Vilkkukin on toisella puolella. Jep. Niin sä et siis oikeesti tarvi nuggetit. Moi! Mä voisin ottaa tommosen salsa sour cream wrapin. Black Artery on ihan pelkkä wrappi. Ihan vaan wrappi. Vanhoi. No ihan hirve. Dipit ja sitten nuggetit vaan syy. Ihan toimiva. Kuka vittu sekoittelee dippejä keskenään? No on vaan paras yhdistelmä ikinä. Bebel kuule valkosipuli yhdessä. Tosa. Tää on tämmöstä yhteistyötä. Sulla on ihan täynnä, mitä? Mulla on tämmönen.
Se on tarvittu rohkeasti. Me syötiin 5 minuutissa. Kiire, kiire, kiire. Nyt on aika tehdä meikit. Mä oon tehnyt jo mun pohjameikin. Nyt me tehdään luomivärejä. Mun luomet on niin saakeli rasvaset. Mä tein sitä toi toisella kädellä. Se oli vaan helppoa. Mut mä en osaa tehdä. Mä voidaan testata tätä vasemmalla. Tää on nyt, okei, tää on challenge. Meikät on väärällä kädellä. Otetaan suoraan kuule mustaa. Tää on niin typerää, kun tää tuntuu joku mikko sikaa kertaa. Sitten tehdään niinku liner. Wii. Noin. Miten naiset oppii meikkaa? Vähän niinku sä opit tekee mitä tahansa. Ei, mut katsotaan YouTubesta aina videoita, kun te olitte muksuja. How to wear makeup? Ei, siis nykyään ehkä katsotaan YouTubesta tutoriaaleja, mut ei aikaisemmin. Eihän silloin ollut YouTube, sä opit itse tekee. Kyllä mä oon kattonut YouTube-videoita, mutta oon oppinut ajan kanssa tekee niitä. Tästä tuli ihan superhyvä verrattuna siihen, mitä tein tää eka kertaa vasemmalla kädellä. Nyt tää toinen on vähän haastavampi. Sitten tuli huonompi. Yrität saada mut feilaava, bitch. Katsotaanko tästä tulee smokey eye? Wow! Tää vähän tänne sinä loukkaa. Näin, se tää vähän tosta. Meikkaaminen ei ikinä ollut ihan raskasta. Saanko tehdä sulle jotain? Okei, okay. No niin, nyt on tehty pohja, niin et saa jatkaa. Sun pitää tehdä tästä vaan niinku jatkaa samalla tavalla, mutta tehdä tummempi. Okei. Okay. Sä pidät tota, ihan kun sikin tehnyt silleen. Niin pidetään näin. Tuossa musta. En ole sokea! Semmonen ei terävä, vaan pehmeä liner. Silmätki, aloitaks mä niinku mistä? Kättä ylimmästä. Ootko sä ikinä meikannu? En. Se eka laini on vaikein. Mitä sä teit? Ei mitään. Mä tunsin ton. Mulla on ihan semmonen, että mä ammattimeikkaan käsissä. Ei lää, pilat itse sen meikit. No sitten sä otat toisen sivelti. Ja sitten blendaat sitä. Semmosella, sä näit äsken mitä mä tein. Sä olet pyöriville liikkeelle. Niin, mutta niitä reunoja. Ei sitä koko hommaa. Tiedätkö, että siitä tulee jää semmonen lai... Siinä on laini. Se on koko mun luomella, eiks niin? Se pitää olla, se on smokey eye. Sä et sanonut... Smokey liner. Saimme tehdä semmoset hienot, semmoset eri väriset liner. Ai eyeliner. Mitkä se on? Siis niin... Mitkä se on jo? Sä jatkat tuolla linerilinjalla. Mä näen sun taiteilijasi alun. Älä vielä saa mitään. Miks sä painat noin kovaa? Se riittää ihan hennostikin, että se väri tulee. Ei näin voi tehdä. Mä näen se väri. Et näe. Se on mun inhokki väri. No, pilasit. Sattuu. Mä olisin oikeesti maskeeraa, mutta mun päästä kiinni tolleen. Mä ostan sun käsi, mua sattuu! Mä unohdan koko ajan. Mä haluun punaista huulipaa. Noura! Ota sun käsi pois musta. Wow! Onnistu. Siis kattokaa aivan uusi huulipuna. Kato kuinka on. Noin. Wow, hienosti! Mä näen sun vision. Mitä tapahtui? En vähän noin. Mutta aika hieno valinta toi vihreä. Mä tykkään tosta vihreästä. Missä sä näet vihreitä? Se on kultasta! No tää on vihreältä. No mä luulen, että tää jotenkin tosi isolta. Mutta tää väri on kiva. Makeup artist. Makeup. Eihän tässä ole mitään pahaa. Ei oo. Eihän tässä ole mitään haastetta. Mulla on kyllä semmonen support-fiilis. Jos mä kuolen yhdelläkään potille, mä lopetan. Mä vaan auto hakkasin sitä. Nappas sut. Paskiaine. Mä olen paska. Mitä näit? En nähny. Mitä toi kuolee botille? Toi on oikeesti loveella, kato. Hä? Toi on loveella, kato. Kato sitä.
Oh my god. Se menee ideen sun. Kenen kanssa me pelataan? Hyi, sä oot paska. Sä oot täys paska. Tolle mulle kävi äskenkin. Bullshit hitbox. Vitu retti. Hyi helvetti. Tuo naura sä et saa sitä. Miten sä sait turrutin? Mä oot midis. Se on 4 leveä raukka. Ops. Minä jäin Leonan. Kato, olin CC:ssä 2-3 sekuntia. Kiitos. Pentakill. Tässä ei ollut mitään vaikeeta. Mä unohdin, että me ollaan näin. Mä jotenkin kuvittelin, että tää olisi ollut vaikeeta. Jes, nyt mennään pesemään mun meikit. Mennäänkö me? Pesee sun meikit. Niin mä voin tehdä nää uudestaan. Hyvää päivää! Olemme salilla. Ja meidän olisi tarkoitus testata, miltä tuntuisi tehdä treeni näin, koska mulla on semmonen olettamus, että me ei legit pystytä siihen, joten nyt mun pitää... No tää on täältä olkapäät. Mieti! Yhdessä. Oi tätä on kulunut niin paljon, että tähän vaan tottuu. Niin, ei tää niinku... Sä vaan seuraat toisen liikkeitä. Onks toi ihan hirveän näköinen? Tää on sille varmaan oikeesti aika mukava näky tälleen salilla. Ei täällä hirveesti ihmisiä onneksi oo. No mennään vetää ekana vaikka penkkiä. Rintapäivä. Rintapäivä. Siis täällä soi joku tekijäoikeusmusiikki. Tästähän tulee ihan superhauskaa. Oh, yeah. Sun pitää olla tällainen tuolla. Mä tarvin painoa. Ei mut oikeesti, jos rehellisesti miettii, niin eiks voida nukkua näin? Joo. Et sun käsi roikkuu, mut loppuuks sul verenkierto? Ei tää kiristetä. Oh, mut toi tuntuu innoittavalta. Mut mitä jos unissaan kääntyylee? Tästä tulee ihan hirveetä. Koska et se voi olla koko yötä, niin mua ahistaa jo. Mä päivittelen, jos tapahtuu jotain. Hey hey, what you know? The frog in the well, got nowhere to go, stuck inside his prison cell. Bye bye.